Eli olen siis edelleen Mila Engelberg, olen kielen tutkija ja sukupuolen tutkija. Erikoisalani on kielellinen sukupuolittuneisuus ja seksismi, sukupuolisyrjivyys. Tässä on, kuten näkyy tänään otsikkona, suomen kielen seksismin purkaminen. Käyn läpi konkreettisia esimerkkejä ja ohjeistuksia. Minulta pyydettiin hyvin konkreettista esitystä. Olen pyrkinyt siihen. Suomen kielellähän on, kuten tiedetään, verrattain sukupuolineutraalin kielen maine. Usein edelleen väitetään, että Suomi kohtelee sukupuolia tasavertaisella tavalla ja että meillä ei oikein ole tästä mitään ongelmaa, mistä pitäisi keskustella. Tämä käsitys neutraalisuudesta perustuu lähinnä siihen, että suomen kielessä ei ole niin sanottua kieliopillista sukua, kuten on esimerkiksi vaikka Saksassa ja Ranskassa ja monissa muissa kielissä, joskaan ei läheskään kaikissa maailmankielissä. Eli esimerkiksi Saksassa substantiivit jaotellaan maskuliin- ja feminiinisukuihin ja siellä vielä lisäksi sitten neutreihinkin. Suomen kielessä ei ole myöskään niin sanottua luonnollista sukua, esimerkiksi Englannissa taas sen on. Ja meillä pronominitkin ovat siis sukupuolineutraaleja, mukaan lukien kuuluisa hän-pronomini. Mutta tämmöinen suvun kategorian puuttuminen kielestä, Suomesta tai muualta ei vielä sinänsä ole mikään tae tai todiste kielen sukupuolineutraalisuudesta tai tasavertaisuudesta. Suomen kielen tarkastelu ja tutkimus on kyllä tuonut esiin, että Suomesta löytyy monenlaista sukupuolisyrjivää aineesta. Kuten olen sanonut, suomalaisetkin puhuvat sujuvasti seksismiä. Niin kuin tiedetään, niin ihmiskuva toki suomenkin kielen kautta välittyvänä on semmoinen aika lailla sukupuolittunut. Sukupuolikäsitys on kaksijakoinen, binaarinen, niin että on maskuliini- ja feminiinikategoria ja mitä muuta ei sitten oikein olisi olemassakaan. Ja ihmisten oletetaan sitten yksiselitteisesti edustavan jompaa kumpaa näistä kahdesta. Kielen käyttöön voi liittyä myös heteronormatiivisuutta, joka sitten heijastaa sitä käsitystä, että heterous on ainoa tai ainoa suvaittava suuntautumisen muoto. Mies- ja naiskategoria hierarkisoidaan monin eri tavoin. Miessukupuoli, maskuliinikategoria, maskuliini-ilmaisut tyypillisesti esitetään ikään kuin arvovaltaisempina kuin sitten feminiinikategoria. Ikään kuin maskuliinikategorialla olisi semmoinen korkeampi prestiisi. Tämä ilmenee sitten eri tavoin. Suomen kielessä nyt lähinnä sanastoa tarkastelemme, mutta vähän muuallakin kuin sanastossa voidaan havaita seksistisyyttä. Tähän mies- ja naiskategorian hierarkisointiin liittyy erottamattomasti semmoinen ihmiskuvan, ihmiskäsitteen mieskeskeisyys. Miesnormisuus, ihminen oletetaan ja esitetään todennäköisemmin mieheksi kuin naiseksi, ja mies usein esitetään ikään kuin semmoisena ihmisen perustyyppinä, ikään kuin mies olisi jotenkin enemmän ihmismäinen kuin nainen. Ja naiset ovat sitten semmoisia eräänlaisia sukupuolierityisiä poikkeamia ihmiskategoriasta. Naiset ovat naisihmisiä, tyttöihmisiä, neiti-ihmisiä ja täti-ihmisiä ja rouvasihmisiä ja äiti-ihmisiä ja niin edespäin. Vastaavia miehen nimityksiä, jotka olisi muodostettu täällä ihminen perusosalla, ei yhtä suuressa mittakaavassa meillä käytetä. Tällainen ihmiskäsitteen ja mieskeskeisyys ilmenee eri tavoin sekä ikään kuin piilevämmin että myös sitten eksplisiittisemmin. Yksi tärkeä ilmiö suomenkin kielessä on semmoinen ihmisviittausten piilomaskuliinisuus, ja siinä erityisen merkille pantavaa ja seksististä on sen tyyppinen piilomaskuliinisuus, jossa periaatteessa aivan sukupuolineutraalitkin ihmisviittaukset, vaikkapa yläkäsite ihminen, todennäköisemmin tulkitaan miestä kuin naista tarkoittavaksi. Tämmöistä on tullut esiin myös omissa kokeellisissa tutkimuksissani syntyperäisten suomen kielen puhujien kanssa, ovat olleet lapsia ja aikuisia. Ja jopa hän pronominin on tulkittu viittaavan useammin keskimäärin mieheen kuin naiseen. Erityisesti mieskielen käyttäjät tulkitsevat tämmöisen neutraalin ihmiskategorian voittopuolisesti niin kuin miestä tarkoittavaksi. Ainoastaan pikkutytöt ovat tulkinneet neutraali ihmiset yleensä naiseksi tai tytöksi. Eksplisiittisemmin tämmöinen ihmiskategoria mieskeskeisyys näkyy semmoisessa paljon tutkitussa ilmiössä kuin yleistävä maskuliinisuus tai yleispätevä maskuliinisuus. Se löytyy eri kielistä myös Suomesta. Sillä tarkoitetaan siis sitä, että erilaisia erityyppisiä miehen nimityksiä ja muitakin maskuliinisia ilmauksia käytetään paitsi silloin, kun viitataan miehiin, myös käytetään sitten viittaamaan naisiin ja myös kun puhutaan ihmisestä ylimalkaan ilman, että viitattaisiin johonkin tiettyyn sukupuoleen.
huomattava osa tämmöisestä yleistävästi käytetystä maskuliinisesta kielenaineksesta on erilaisia tehtävänimikkeitä, lakimiehet ja esimiehet ja niin edespäin. Niitä on satoja, tarkkaa lukumäärää ei tiedetä, mutta on hyvin tärkeää muistaa, että tämmöinen yleistävästi käytetty maskuliininen kielenaines koostuu paljon ihan muunkin tyyppisistä ilmauksista. Siellä on semmoisia esimerkiksi johdoksia veljeillä, miehistö miehittää ja niin edespäin. On vakiintuneita sanaliittoja, esimerkiksi lakikielessä uskottu mies, erilaisia fraaseja, idiomeja, lähteä yhtenä miehenä ja niin edespäin. On myös sanalaskuja, auta miestä mäessä, älä mään alla ja niin edespäin. Eli tämmöinen maskuliinilmaisujen yleistävä käyttö ei selity pelkästään työelämän perinteisestä miesvoittoisuudesta tai siitä, että monet ammatit on olleet tai on edelleenkin usein semmoisia miesvoittoisia, että enemmistö työntekijöistä on miehiä. On yksi asia viitata miesvaltaiseen ammattiin maskuliinisella nimikkeellä ja varsin toinen asia sitten yleistää sen maskuliinisen ilmaisun käyttö viittaamaan myös naisiin ja ihmisiin ylimalkaan. Yleistävät maskuliinilmaisut on perinteisesti kuvattu ja kuvataan usein edelleenkin merkitykseltään sukupuolineutraaleiksi maskuliinisesta ulkoasustaan huolimatta, mutta yleistävää maskuliinisuutta kun on tutkittu paljon vuosikymmeniä ja suomenkin kielestä on tutkimustietoa, on tullut aivan selväksi, että nämä yleistävät maskuliinit yleensä tulkitaan nimenomaan miestä tarkoittaviksi ja varsinkin mieskielen käyttäjät tulkitsevat ne miehisiksi. Eli ei vaan jotkut naiset tai erityisesti feministinaiset tulkitse näitä maskuliinilmaisuja miehisiksi, vaan juurikin miehet tulkitsevat ne niin. Ja ei ole mitenkään yllättävää, että maskuliiniset ilmaisut tulkitaan miehisiksi, koska se nyt on aika odotuksen mukaista ja seksististä ei siis ole se, että yleistävät maskuliinit yleensä tulkitaan miestä tarkoittaviksi, vaan seksismi on se, että nämä pyritään esittämään semmoisena neutraalina, universaalina ihmisviittauksina. Ja tulkittiin nämä yleistävät maskuliinit sitten miten tahansa, niin niissä on jo joka tapauksessa esitetty mies ikään kuin yleispätevänä ihmisenä, ikään kuin mies voisi yksin edustaa ihmistä. Yleistävä feminiinisyys sitten toisaalta on yleensä harvinainen ilmiö eri kielissä. Joissakin kielissä sitä esiintyy kulma vähän enemmän, mutta suomen kielessä esimerkiksi ilmaukset, sisarukset tai morsiuspari on yleistävästi käytettyjä feminiinejä. Yleensä ne ovat vain semmoisia yksittäisiä ilmauksia. Otan tässä esityksessä joitakin poimintoja seksistisistä ilmiöistä ja sitten yritän vähän antaa ohjeistuksia, miten kannattaisi käyttää paremmin. Ja sanon tässä alkuun pienen sisältövaroituksen sen takia, että tulen lyhyesti viittaamaan sukupuolittuneeseen väkivaltaan. Eli ei tule esittää miessukupuolta ikään kuin muita arvokkaampana tai ainoana ihmisyytenä tai ensisijaisena ihmisyytenä. MTV3:lla kuulemma Mikael Granlundilta kuultiin miehen puhetta. Miestä toki saa kehua, mutta sen voi tehdä monella tavalla. Ja kun tehdään, niin kuin nyt tässä on sattumoisin tehty, ja aina vähän väliä, että tämmöistä tehdään, eli ammennetaan tästä vakiintuneesta maskuliinisesta frasiologiasta, jossa on ikään kuin juhlittu erityisesti sitä miessukupuolta, niin silloin uusinnetaan semmoista kielenkäyttöä ja ajatustapaa, jossa on jo valmiiksi kudottu sisään seksistisyys. Ja edelleen nykyaikanakin näkee tämmöistä, että verrataan naista mieheen ja ajatellaan sen olevan ikään kuin semmoinen arvon ylennys. Maaseudun tulevaisuuden päätoimittaja puhui Sanni Grahn-Laasosesta, nuoresta naisministeristä on tulossa hallituksen ainoa mies. Yleensä tämmöiset ei sitten toimi oikein toisinpäin, että jos miestä verrataan naiseen, se yleensä on tarkoitettu halventavaksi ja se on arvon alennus. Jos nyt vaikka nuoresta miesministeristä olisi tulossa hallituksen ainoa nainen, niin todennäköisesti sillä ei olisi ihan samanlaista kaikua. Presidenttivaalit oli 1994, sitten TV-ohjelmassa miespuolinen politiikan toimittaja kysyi ehdokas Elisabeth Rehniltä, että oletteko te nainen vai ihminen. Ja siinä ajatuksena oli, että ei voi olla niin kuin molempia yhtä aikaa, että jos on nainen, niin sitten ei ole ihminen, ja jos on ihminen, niin sitten ei ole nainen, että siitä pitää sitten valita jompikumpi. Aika on kulunut. 2000-luvulla tämmöinen ajatustapa ei tietenkään ole väistynyt mihinkään. Suomen tietotoimisto kertoo, että poliisi otti paikalta kiinni naisen lisäksi 3 ihmistä. Tässä vallitsevassa seksistisen kielenkäytön ja ajattelutavan kontekstissa en ole täysin vakuuttunut siitä, että tämä tietotoimiston tiedote olisi ollut pelkästään lipsahdus, jollaisia tietysti myös välillä sattuu. Ei pidä myöskään siis delegoida tavallaan sukupuolta naisille eikä toistaa semmoista ihminen ja naisihminen ajattelua.
siihen liittyen tässä on esimerkki elokuvan kommentoinnista lehdessä. Siellä oli nainen ja mies ilmeisestikin. Molemmat oli kasvitieteilijöitä, mutta vaan naisen sukupuoli oli sitten merkitty esiin tässä tapauksessa tällä naispuolinen määriteosalla. Se oli sinänsä turhakin, koska näiden ihmisten etunimistä todennäköisesti monet teki jo päätelmiä, että mitä sukupuolta ollaan. Tässä on kyseessä semmoinen nais- ja miessukupuolen epäsymmetrinen merkitseminen, josta on jonkun verran keskusteltu käyttäen just tämmöisiä etuliitteitä. Tämmöinen nais- ja miessukupuolen epäsymmetrinen merkitseminen osaltaan tuottaa semmoista epäsymmetristä ihmisyyttä, muun muassa niin, että se osaltaan voi toimia niin, että kun miehin toistuvasti viitataan sitten vain näillä neutraalinimityksillä, vaikka nyt pelkkä kasvitieteilijä tai mikä vaan, niin se voi osaltaan edistää sitä, että monet tämmöiset periaatteessa ihan neutraalit ihmisviittaukset muuttuu ja muuttuu enemmän semmoisiksi piilomaskuliinisiksi. Eli ei näin. Sinänsä tämmöisten määriteosien käyttö on ihan ok, ei niissä sinänsä ole vikaa. Niitä voi käyttää tarpeen mukaan, mikä on se konteksti, mikä on asiayhteys, onko sukupuoli relevantti siinä, nais jotain, naispuolinen jotain, mies jotain, miespuolinen jotain. Tässä oli puheena naispuoliset ja miespuoliset talousjohtajat, heidän ansioeronsa. Sukupuoli nimenomaan on tässä kyseessä, se on pakko tuoda esiin. Nyt se on tuotu näillä määritteleisiin, tämä on aivan ok. Sanajärjestys, sukupuolten järjestys ei ole mitenkään yhdentekevä. Tyypillinen ja toistuva järjestys on se, että mies ensin ja nainen sitten. On hyvä vaihdella tätä sanajärjestystä tämmöisissä rinnastavissa ilmaisuissa, joissa viitataan yhtä aikaa nais- ja miessukupuoleen. Tai sitten tämän nykyisen epäsuhdan tasaamiseksi voi tehdä niin, että systemaattisemmin suosii nainen ensin järjestystä. Ja tämä tämmöinen mies ensin järjestys ei nyt pelkästään selity niin kuin aakkosjärjestyksestä tai sanojen lyhyydestä ja pituudesta, kuinka monta tavua sanassa on. Tässä kulttuurikontekstissa tämä sukupuolten arvojärjestys todennäköisesti liittyy. Ja on myös semmoista tutkimustietoa, että kun ihmiset laitetaan luettelemaan jonkin kategorian edustajia tai jäseniä, vaikka huonekaluja tai jotain, niin silloin ihmiset yleensä ensimmäisenä mainitsee niitä kategoriajäseniä, jotka he hahmottavat kaikkein tyypillisimmiksi jäseniksi siinä kategoriassa. Ja tämä saattaa nyt liittyä siihen, että miten miehet ja naiset hahmotetaan ihmisinä. Tämä on semmoinen erittäin tyypillinen ilmiö, että miehet ensin naiset sen jälkeen sanajärjestyksessä, mutta tämä on verrattain helposti myös sitten muuteltavissa alkaen omasta kielenkäytöstä. Yleistävä maskuliinisuus on siis heterogeenista kielenainesta. Tässä on nyt jotain poimintoja myös tehtävänimikkeestä. Joskus kysytään, mikä se virkamies sitten voi olla. No, viranhaltijahan on aivan vakiintunut ilmaisu, muitakin on. Esimiehestä on paljon puhuttu, miten sen voi korvata. Lähijohtaja on suosittu, sitä paljon käytetään. Sosiaali- ja terveysalalla kiinnostavasti myös esihenkilöä, varsinkin viime vuosina, on alettu käyttää myös virallisissa yhteyksissä. Jaha. Ja sitten esimerkiksi esi-isät on parempi korvata ilmaisulla esivanhemmat. Nyt tekniikka voisi vähän puuttua. Mikäli kyseessä ei sitten nimenomaan ole miespuoliset esivanhemmat. Sanakirjoista esimerkiksi voi löytyä apua, kun etsii vastineita. Vastineita usein on, ja jos niitä ei hirveän vakiintuneesti ole, niin niitä voi aina kehitellä. Ja se näkyy myös täällä tehtävänimikkeiden puolella. Kuinka paljon suomen kielessä on sukupuoleen viittaavia tehtävänimikkeitä, kukaan ei tiedä täsmällisesti. Vähän aikaa sitten yhdessä Aamulehden jutussa oli vähän tongittu asiaa valtion, kunnan ja seurakunnan nimikkeistä. He olivat löytäneet 1600 erilaista sukupuoleen viittaavaa nimikettä, enemmistö miehisiä. Nykyään nämä feminiiniset nimikkeet on useimmiten tämmöisiä emäntätyyppisiä, aulaemänät ja bingoemänät. Emäntänimikkeet on merkittävästi yleistyneet viime vuosikymmeninä. Eli neutraalimuotoja löytyy ja niitä voi kehitellä. Suomen kielessä on käyttökelpoinen muun muassa tämmöinen tekijää ilmaiseva jah-päätä, jolla saadaan muodostettua tekijänimi melkein kaikista suomen kielen verbeistä. Hoitaa-verbistä saadaan hoitaja ja niin edespäin. Selvitysmiehen vastineena on usein käytetty selvityshenkilöä, se on ihan okei, mutta voidaan sanoa myös selvittäjä, esimerkiksi vähän aikaa sitten jossain Ylen jutussa oli käytetty. Palomiehet ovat itse sanoneet, että sanokaa mieluiten pelastaja, on myös käytetty palopelastajaa, onhan sitten myös pelastusalan tutkintoja ja näin, että pelastaja on semmoinen ihan oikeasti suositeltu ja käyttökelpoinen nimike. Mielestäni yksi vaihtoehto tälle neutraalisuudelle nimikkeistössä on se, että ainakin joissakin paikoin voisi sitten tehdä niin, että viitataan eksplisiittisesti ja tavallaan symmetrisesti nais- ja miessukupuoleen. Tässä on yksi taka-ajatus se, että sitten voi lisätä niiltä osin naisten kielellistä näkyvyyttä.
Ja sitten toisekseen se, että kun tämmöisen yleistävästi käytetyn miesnimikkeen rinnalle siihen näkyviin laitetaan naissukupuoli, niin se saattaa ja voi hyvinkin niin kuin vaikuttaa siihen yleistävästi käytetyn miesnimikkeen tulkitaan siten, että se miesnimike näyttäytyy niin kuin paljaammin ja selkeämmin sellaisena, mitä se onkin, maskuliinisena, ja sitten voidaan karsia semmoista niin kuin näennäisneutraalisuutta näistä yleistävästi käytetyistä miesnimikkeistä. Ylipäätään tämmöinen niin kuin neutraalisuuden ja niin kuin naissukupuolen esiin tuomisen tämmöinen niin kuin ristiveto, se on yksi keskeinen kysymys myös suomen kielen tasavertaistamisessa, että pelkällä kielellisellä sukupuolen neutraalisuudella ei niin kuin tasavertaisteta naisia kielellisesti. Eli tosiaankin sukupuoli tulee tietysti tuoda esiin silloin, kun se on relevantti asia. Joskus sukupuolen neutraalisuus on hyvä asia, joskus se on erittäin huono asia. Voi olla jopa sukupuolisokeutta. Ylellä oli joku aika sitten useampikin juttu kunniaväkivallasta. Se on sukupuolittunut ilmiö ja yleensä siitä kärsii niin kuin enemmän tytöt ja nuoret naiset. Mutta näissä jutuissa järjestään puhuttiin vain sukupuolen neutraalisti, maahanmuuttajanuoria. Jossain jutussa oli kyllä haastateltu nuorta naista. En tiedä, oliko siinä ajatuksena, että tämä olisi jollain tapaa edistyksellistä kielenkäyttöä, kun ei viitata sukupuoleen, mutta ei olisi pitänyt piilottaa sukupuolta, kun se nimenomaan oli siellä vahvasti vaikuttamassa. Eli ei ihan noin. Etunimet ja sukunimet ja tehtävänimikkeet pyritään tietysti yhdenvertaisuuteen. On myös semmoinen seksistinen ilmiö kuin naisten etunimittely, samoin kuin naisten tytöttely. Eli saatetaan haastattelussa tai muualla käyttää herkemmin pelkkää etunimeä naisesta konteksteissa, joissa niin kuin ei niinkään sitten miehestä käytettäisi. Esimerkiksi nyt sitten tehtävänimike ja sukunimi, tai sitten vaikka etunimi plus sukunimi. Mutta ei silleen, että esimerkiksi Angela Merkel ja Macron, koska se olisi tavallaan sama asia kuin naisautoilija ja autoilija, koska usein etunimi ilmaiseen sukupuolen, niin silloin se Angela olisi siinä tapauksessa tavallaan sellainen naisetuliite. Sukupuolistereotypioita on monenlaisia, ja varsinkin nyt esimerkiksi naisiin voidaan lehtijutussa tai muualla niin kuin viitata usein muiden ihmisten kautta. Perhesuhteet on äitinä tai isoäitinä, kommentoidaan naisten ulkonäköä, vaatetusti jopa ruumiin kokoa tavoilla, joita todennäköisesti ei käytetä silloin, kun puhutaan miehistä. Naiset saatetaan myös kuvata vaikka tunteellisempina kuin miehet. Nainen puuskahtaa ja mies sanoo. Tässä on nyt tuoretta tapausta. Tämä pääministeri Iltalehdessä esitellään nyt sitten oikein kunnolla, että minkälainen on tuleva pääministeri. Ja hän nousi sitten huikeasti kaupan kanssa ihan suoraan sinne Suomen huipulle ja on äiti ja seurustelee sitten semmoisen ja semmoisen ihmisen kanssa. Tässä tämä nyt niin kuin esitellään tavalla ikään kuin tällä Marinilla ei olisi oikein mitään ansioita, ikään kuin hän olisi vain huikeasti noussut suoraan kassatehtävistä huipulle. Kun kyseessä on pääministerin tehtävä, niin tässä olisi tietenkin pitänyt ammentaa niistä relevanteista asioista koulutustutkinto, luottamustehtävät ja ammatillinen kokemus. Ja vaikka nyt sitten Iltapäivälehden vähän värikkäisempään tyyliin, mutta että kuitenkin olisi niin kuin pitänyt nostaa sitten niitä relevantteja asioita tähän niin sanottuun esittelyyn. Sukupuolittunut väkivalta. Ikävää, että tässä on tätä taustapuhetta. Eli väkivalta tulee tietenkin kuvata väkivaltana. Ei pidä esittää seksuaalisena semmoista, joka ei ole seksuaalista. Ei pidä neutraalista eikä vähätellä. Ei pidä tehdä jotain sensaatiomaisia tai skandaalijuttuja. Väkivalta ei myöskään tapahdu, vaan väkivallalla on aina joku tekijä. Mahdollisuuksien mukaan pitäisi yrittää tehdä se tekijyys näkyväksi. Kun kyseessä on miesten väkivalta naisia kohtaan esimerkiksi, niin kuin usein on, niin silloin se pitää kuvata sellaisena. Tällainen sukupuolittuneen väkivallan kuvaaminen on yksi sellainen niin kuin merkille pantava esimerkki siitä, että tällä saralla se mies toimijuus ja tekijyys usein tehdäänkin sitten näkymättömäksi, eli mies ikään kuin piilotetaan sitä kielenkäytöstä, vaikka muuten kielenkäytössä miesten tekijyyttä ja toimijuutta tehdään sitten hyvinkin näkyväksi. Ylipäätään tämmöinen sukupuolittuneen väkivallan kielellinen kuvaaminen on semmoinen ala, joka vaatii paljon systemaattista kehittämistä. Ne asiat pitää ensin vaan ajatella. Eli ei myöskään pidä sitten puhua väkivaltaisesta väkivallasta eikä väkivallattomasta väkivallasta. Tässä on pari esimerkkiä. Nämä ovat erittäin epäonnistuneita kielenkäyttöjä. Ja jos nyt sitten esimerkiksi poliisin tiedotteissa tai muissa esitetään asiat niin ja niin, niin sitä ei esimerkiksi toimittajan tai jonkun muun ole suinkaan niin kuin pakko sellaisenaan sitten kopioida ja toistaa.
pitää ensin ajatella nämä asiat itselleen selviksi ja sen jälkeen todennäköisesti pystyy paremmin prosessoimaan ja suodattamaan. Eli ei missään tapauksessa tule esittää asioita siten kuin tässä on esitetty. Ja täällähän on nyt tilaisuudessamme jaossakin tämä uudehko kirja, niin miehiä ja naisihmisiä julkistettiin helmikuussa 2019. Kuulemma kolmas painos on otettu. Se on myös ihan saatavilla sitten netissä. Ja kymmenisen vuotta sitten kirjoitin tiedotustutkimuksen siitä, se oli myös journalismikritiikin vuosikirja, miten lehdistössä silloin kommentoitiin suomen kielen lautakunnan suositusta sukupuolineutraalin kielenkäytön edistämiseksi. Suositus perustui minun ja kollegani kielialoitteeseen, jonka teimme lautakunnalle ja pyysimme lautakuntaa ottamaan kantaa seksismiin. Ja lautakunta oli sitten samalla linjalla meidän kanssamme. Havaintojeni mukaan tässä noin viimeisen 10 vuoden aikana suunnilleen julkinen keskustelu suomen kielen seksismistä ja sen muuttamisesta ja sen tyyppisistä asioista on jonkin verran kehittynyt parempaan suuntaan. Tietoisuus on lisääntynyt, mutta hyvin paljon työtä on vielä tehtävänä siinäkin asiassa. Kiitos.